huomenta päivää ja tervetuloa jälleen kerran nelivarpainen farmin simulaattorin pariin. Oi ai. Corseplay ongelmia, ihanaa vai mitä? Ne ovat ihania nämä Corseplayn ongelmat aina välillä selvittää. Stop during unloading, kiitos. Näin. Joo. Viimeinen maissipelto menossa ja mä ostin uudet puimurit. Mä heitin ne mustat hemmetti ja ostin Classit tilalle, niin mulla on nytten Classin laitteet ja Classin terillä. Mulla on joku suur rakkaus näihin Classin laitteisiin, niinpä käytetään niitä noin. Siellä on okei. Missäköhän mun rekkaa? Se on tulossa. Erinomaista, sinä olet tulossa. Peronennosta menossa. Okei, sä menet siihen. Siellä on joku finished work. Kyllä. Tää istutti ruoholle tän Field 14. Erinomaista, erinomaista. Päästään vielä tulevaisuudessa kunnolla tekemään silitspaaleja. Mä siirron silaken kanssa pikkuhiljaa paalehikkin. Noin. Oho. Kootan 15 metrin field work. Yes. Mitä kummiskin täällä vähän vielä laittaa manuaalisesti tätä ruohoukin tänne, niin meidän pitää tehdä se homma. Oliko tää kahdella vai yhdellä kääntökulmalla? Katsotaanpas. Se onkin tosi vähän missannut. Loppujen lopuksi hyvin vähän missannut tämä laite. Oikein laitettu reitit, niin se missä. Oho, mitäköhän sä hommat? Tää nyt tekee ihan omiansa taas tänään. Hienoa. Kahdessa päivässä saan ottaa toinen jakso, mitä mä ehdin nauhoittelemaan. Aina tulee mutkia matkaan. Mulla oli tarkoitus tässä levätäkin pitäisi joskus. Mä oon nyt ollut viimeiset puolitoista viikkoa, niin aika lailla joka päivä töissä. Jonkunlaista hommaa on ollut sun muuta. Huomenna on maanantai, niin meillä on kokous silloin, niinpä. Silloin on pakko tulla paikalle, mutta ensi viikolla aion pitää yhden vapaapäivän, kyllä. No niin, tuppas sitten irti. Irtohan nyt. Ärsyttävä väli nää laitteet. Varsinkin kun sattuu tommonen laite, nyt sitten näitä puita välillä on turhaan tiellä. Tää on niin turhauttavaa välillä. Ja tää pystyy toimimaan sitten näinkin. Mutta mä päätin muuttaa tän Field 14 täysin ruoholle. Ihan sen takia, koska mä voin. Aina ei tarvi syytä. Näin. Siksi, että me saadaan ruoho aina tarvittaessa helposti ja silitsii sun muuta, niin noin. Suuri osa, kun saadaan tästä ruoholla, niin me ollaan hyvällä mallilla. Noin, sieltä noin. Hyvä. Aha, niitä ei ollut se ite hoitava. Autokarhiva malli, tämä huhu. No. Eiköhän sitä fieltä riitä tässä vaiheessa jo. Ja okei, onko meillä joku pelto istuttamatta? No niin, onhan meillä tuo field. Mikäköhän me tähän laitettais? Hopsia. Pistetään se tonne Field 2. Hopsi. 14 oli tuo äsken. Field 2 hopsille. Se on vähän uutta. Tää on 15 metrinen, eli me otetaan tätä Field. Koska tällä ei ole puita, me voi laittaa 11 metriä, se hoitaa mahdollisimman tarkasti ja tehokkaasti sen. Silloin, että jää tosi vähän sellaisia reikiä laittamatta. Tai jää laittamatta mahdollisimman vähän, kun ne vähän menee ristiin. Kerralla vaikka ajouluttaakin tätä laitetta vähän turhaan siinä, mutta silti se on vain parempi silloin minun mielestäni. Noin. Tulta first waypointti noin. Noin tulta nätisti sieltä ja tää menee hopsille. Drive course. Okei. Nämä paikat on siistitti. Fend Warrior on valmis, erinomaista.
Myös top driveri. Otetaan waypointit pois ja vie sut johonkin. Mitäköhän mä... Niin. Great Demand on Raffes and Sugar Beet. Sugar Beet ja Great Demandi. Okei, mitäköhän tarkoittaa Great Demand Sugar Beet? Me just harvestetaan sitä tossa Sugar Beetti, joten meillä on sitä varastossakin kohtuullisen paljon tällä hetkellä. Joten me vien tää kaveri nytten tota noin niin parkkiin, parkkeerataan, että me lähdetään myymään Sugar Beetia, katsotaan vähän sitä hintaa ja meillä pitäisi olla siihen erinomainen laitestelu. Se on kyllä melko rumaa eläkeä tekee tuo Sugar Beetin nosto. Herra jestas klitsailee nytten grafiikat. Veikka, että sillä jonkun modin kanssa jotain henkisiä ongelmia. Sillä on toinen maissikärki, joo. Jos voitte tehdä tuplanakin tuo maissin nosto. Mä ostin kaksi noita Classin 600 sarjalaisia vai 700 sarjalaisia. Okei, sillä on tuo. Meillä on tuolla tuo yksi IT-runnari. Mä alkaa olemaan, tuolla on toinen tollanen. Siinä on nyt tommonen iso teräkin paikallaan. Joo, 780. Parkkeerataanpas tämä tonne. Ai niin, meidän pitää tuo lehmien powerboardikin ongelma hoitaa. Ai niin joo, eihän tämä mahu kääntymään tossa. Koska tuolla on kärkiä, mitä me ei nyt tarvita, niin me voin tää pakittaa tonne. Aivan liian vaikea tuplarenkailla pakitella tällaisia. Noin. Noin. Niin joo, mulla on tuolla tuo täyttämässä powerwoodilla. Onks sä et oo aina sitä paskakärryä oikealle kohdalle? Ihanaa. Pystytään sut parkkiin siihen. Ihanaa. Stop driveri. Noin. Sut meidän pitää powerwoodi vie 100 tonne ainakin powerwoodi tänne näin. Jaksaa. Et sä niin huono oo. Et oo tosissaan. Mutta sä klitsaat johonkin sinne väliin. Ärsyttäviä välillä kun modi päivitti ja sitten se ei toimikaan kunnolla. Sitä ihan 100 tonnia sitä oo, mutta tämä pitäis kyllä... Hei, sussa on tehoa kyllä aivan varmasti tämän siirtämiseen täälläkin nopeudella. Sä oot 700 heppanen vehjä, et sä voi jumitella näin. Ei näin saa jumittaa. Sugar Pitti. Powerwoodit ovat niin vähissä, että tämä pitäisi hyvin täyttää se. Sitten me otetaan tää kärry ja käydään myymässä tota noin... Powerwoodit ihanasti sinne. Kaikki, please, mene koko lasti, ettei minun tarvitse varastoida sinne. Kyllä. Sitten mä käyn ottaa vähän Sugar Pittiä tuolta ja myydään sitä. Vai mitä? Raftation. Sugar Pitti, se on tuolla. Eihän se Great Demand jos... Depotti. Depotilla on parempi hinta silti. Fuulia. Mun pitää oikeesti selvittää, miten tehdään näitä jauhoja ja leipiä ja tällaisia, koska näissä näyttäisi riikkuva raha. Mark Edekka. Ostaakohan Mark Edekka? Mutta mua häiritsee oikeesti, miten noita leipiä sun muita tehdään, mutta käydään me nyt myymässä Raffesheni niin yksi sitten lasti Sugar Beetia. Kerran nyt niin päätettiin, niin plus mulle pienellä haju, missä se paikka on. Plus me tarvitaan sinne reitti tältä paikalta, niinpä. Niin, se on tuolla ylällä. Se on tuolla ylällä. Erinomaista. Tää on vähän hölmö tää systeemi tässä tällä. Potates ja food chip, hey, grass. Sugar Beetti. Me otetaan Corsa Play auki. Tai no, ei me sille reittiä nyt laiteta. Mä haluun ysillä. Tuolla tuo Raffershane. Oi, että sinun on tosi paskamainen mennä. Tuolta Footenbrickistä välistä joo.
No, sen täyttyy siinä rauhassa sattumassa maissilastia sieltä erinomaista. Jaha, rekka tuli täyteen, se lähti sitä viemään. Okei. Mitäköhän sä hommat? Onkohan sulla aikaisemmin sama bugi kuin aikaisemmin, että sä tykkäät pyöriä nyt paikallas taas? Jep. Ihanaa. Tää on muuten hyviä nää koneet, mutta näillä on välillä tämmösiä ihan omia. Tää on kohta tankillista. Tää on aivan valtavat määrät käyttänyt polttoainetta. Drive course. Okei. Katsotaanpas. Left controlli. Okei, täältä. Turn field deactivate. Tämän ei tarvitse turnata fieldille, joten ottaiskohan tuo nearest waypoint. Kiitos. Nearest waypoint. Katsotaan mihin päin sä lähet. Ei. Sä lähet oikeesti ajamaan tätä paskaa sinne biofuel plantille, että me saadaan tästä jotakin rahaakin. Okei. Okay. Siellä on perunanostin. Oho, täällä olla pikkusen. Okei. Okay. Onkohan vähän ylilastissa? Musta tuntuu, että meitä ottaa se toinen klassi käyttö. Oho, ja laitetaanpa sut siihen. Missä se mun toinen klassi on? Käypäs kaikki läpi. Vendi, kärry. Ai niin joo. Saat tässä käytössä stoppi. Tuo toinen klassi tuolta sitten tänne. Tää on tämän oma klassi, niin tuon kärryn niin se voi pikkusen ehkä paremmin toimia. Toivotaan ainakin niin. Huhu. Raskas tämä maatalon pitäminen, varsinkin kun on glitsaava kärry. En ole kyllä ikinä minkään mun kanssa tehnyt noin, mutta Glad Serion Wife Tausen. Tää on tän oma niin tää Serioni, että se voi toimia vähän paremmin. Tai näin ei periaatteessa pitäisi toimia yhteen kunnolla, mutta no. Joo, oho, nyt näyttää huomattavasti vielä omit. Noniin. Okei. Okay. Tuoli ongelma selvästi. Okei, mihinköhän meikä päätyy? Käyn laittaa tämä tonne jatkamaan tota istutusta. Fit 2. Fit 2 11 metriä. Niin pysy saa jatkaa ton toisen klassin työtä täällä tän Jerionin. Nämä molemmat 5 tonnisia kyllä, mutta ne tykkää tehdä ihan omiansa välillä, sille mä en voi mitään. Näin pitäisi olla yhteensopivia, mutta näin ei ole yhteensopivia. Sanotaanko näin? Näillä on vähän ihan omat sääntönsä näillä hommilla välillä. Huhhuh. Kyllä voi olla joskus vaikea tehdä tälle jakso, varsinkin kun on kiire. Kuten huomaatte, nämä menee pikkusen ehkä liikaa yhteen. Drive. Nearest. Drive. Väärä moodi. Drive. Ai niin joo, mulla on tämä. Noin, nyt me kävän sut myymässä. Otetaanpa sisäkuvakulma. Hetkinen, miksi sä et oo kohillaan ratti? Ai niin, mitä sä oot? Radio. Aurinkosuoja. Off klima. Klimaa. Okei, mitäs tosta tapahtuu? Vaihtuu tuo. Noin. Mennään tällä kulmakulmalla nyt, kun mulla on tuo ratti ei ole paikalla, mutta joo, kuten maanantaina jaksossa teille kerroinkin, mulla on tosi kiireistä nytten, joten mä en niin hirveästi ehdi teille videota tehdä, mutta mä pyrin tekemään vähintään sen 3 videota viikossa. Eli tää pitäisi olla se viikon toinen video ja kolmannen videon te saatte perjantaina. Ja nämä 2 ensimmäistä on ainakin reippaasti ennakkoon nauhoiteltu, eli siltä tuli paskasta 3 tonnia. Vähän reippaat. Aika pikkurahoja loppujen lopuksi, kun mä vasta tuhlasin tuohon piitin nosturiin, niin 500 tonnia. Enemmänkin sen takia, kun jostain syystä modatut versiot sitten ei suostuneet toimimaan. Eivät suostuneet nostamaan piittiä, joten no, mä en saanut
Jaha, toi massikka meni sitten uimaan. Jep. Justa se oli hyvin siinä nätistiparkissa. Mä en ymmärrä, miksi sun piti sinne päin kääntyä. Ihan ihme hommaa välillä vai mitä? Mäppäs siihen ja otat sen lastin siitä. Otat vähän lastia sitten. Noin, lastit vaan kyytiin. Stop. Tuolta tuo Cherio, niin me käydään viemässä ainakin tää tyhjentymään ja sitten me laitetaan toi yksi toimimaan. Toi massikka taas tuolta. No niin, ihme hommaa välillä tässä pelissä näillä laitteilla sun muilla. Mä en aina ymmärrä, että mitä helvittiä tää peli touhua. Välillä on sillä, että joo, aivan erinomaista, erinomaista, hienoa, sait kuorman tuotua, pups, joo, ja sitten välillä sillä, miksi sä ajoit sinne ojaan? Niin, me voitais tuohonkin tuoda sitä silitsin tuottoa varten. Oliko tää klei... Mikäköhän paikka tämä on? Sitä mä rupesin miettimään. Nyt pitäis levittää. Käydään vähän näitä paikkoja vielä tässä jaksossa läpi. Jep. Wizard Windstar, Sugar Beat, 21%. Katsotaan minkälainen summa... Oh my god, mihin sä jäit jumiin? Mihin sä osuit? Siinä on joku maaginen paikka. Noin. Katsotaan minkälaiset summat tulee noista. Ei M vaan tuo. Mulla on kontrollit niin hukassa. Ok. Futterbrikki. Se on se yksi paikka. Mutta mä... Hei, käympäs vilkaisen meidän lammas villatilan. Oho. Sitäkin on jo hyvin. Mä haluan selvittää, että Packerden. Onko tämä leipomo? Visit. Onko tää paikka, missä me voidaan leipoa? Katsotaan. Onkohan tää semmonen paikka? Jotenkin tuntuu, että tää on leipomo. Vettä tänne pitää selvästi tuoda. Vettä. Tää taitaa olla leipomo ihan oikeesti. Onkohan tänne sitten Wheatit sun muut? Paljon me saatiinkaan tosta? Crassi, Bigfoodit. Okei. Okay. Pitäisikö meidän viiä wheat-kuorma vielä tonne leipomolle ja vettä? Uhu, täällä on vielä paljon näillä kavereilla hommaa täällä. Vai mitä? No hei, mehän pystytään hyvin oikoon tästä. Noi, kaveri. Oh my god, niin mä painoin sitä kakkosta, niin meni slurpeetiksi. Minkä takia sä et ihan oikeesti lähtenyt? Current waypointti, kiitos. Noin. Se ajaa varmaan itteensä jorpakkoon siltikin. Se on varmaan jättänyt vaan tää peli istuttamatta jostain syystä tuohon. Katsotaan. Ei mennyt jorpakko. Uskomaton kaveri. Miksi toi ei lähde ajamaan? Mä haluan tietää sen. Okei, no. Ehkä mitä nyt huvittaa. Katsotaan, jos sä oikasi sitten se. Tulee jotenkin tosta Packerfieldistä mieleen, että se olisi leipomo. Vai mitä? Tuolla. Täällä. Paekkade. Painhof. Tag place. Mä haluan kokeilla vie sinne sitä wheatia. Aha, meni taas tuo. Paikkari. Jotenkin tulee mieleen, että se olisi leipomo. Me tarvitaan iso vesitankkeri kyllä ja sitä varten toinen rekkakin tässä varmaan. Koska mä haluan selvittää, miten me tehdään tota leipää. Sun muuta mitä tuolla jauhoja. Niissä näyttäisi rahat liikkuvaa, vaikka se varmaan tuo yhden prosessin lisää. Wheat. Erinomaista. Sitä on reippaasti. Onko mulla... Okei, sä saat kyllä nyt ihan oikeasti stopata. Käydään hakemaan tuolta tuommoinen dolli tälle ja vettä säiliöautollinen viiän tonne paikkerille. Mulla on dolli tuolla nimittäin, niin mä voin hyödyntää sitä. Mä ostin turhan dollin. No, eipä se ollutkaan sitten turha.
Kokeillaan, jos me saadaan vietyä sinne vettä, kun se vettä selvästi haluaa sinne lisäksi. Paikkeri jotenkin tuntuu leipomalta. Toivottavasti sinne ei jauhea pian vie, koska sitten se tulee mielenkiintoiseksi. No vettä sinne meidän pitää vie. Varmasti... Se on... Dollis Miski. Onko se täällä? Onko vesikärryt täällä? Fuel trailerit. Car Switch. Olikohan se Animalsissa se vesikärryt? On water traileri. Main kolorit. Me vaihdetaan tummaan, niin on vähän suomalaisempi vai mitä? Noin, kun on Finnish kärry. Kun on Suomi kärry, kun tehdään tuo. Noin. Jaksokin rupee 20 minuutissa olemaan ja mä en oo muistanut teitä muistuttaa sitä tykkäysnapin painamisesta. Eli muistakahan painaa sitä tykkäysnappia, niin on aina mukavampaa kaikilla meillä. Sekin pitää mut innokkaan. Siinä tuli joku FPS-droppi. Mä veikkaan, että tämä mappi on sen verran massiivinen kummiskin. Oh my god, ihan oikeesti mä vihaan näitä dolleja. Mä vihaan näitä dolleja yli kaiken. Nää on niin piip. Suoraan sanottuna, nää on perseestä. Voinkohan mä näin sen kytkeä? Varsinkin jos näillä pitää peruuttaa. Sen jälkeen ei ole enää mitään ongelmaa, kun sä saat ne kytkettyä. Jep, noops. Sitten ei ole enää mitään ongelmaa, kun sä saat ne kytkettyä, mutta otappa, kun sun pitää kytkeä ne. Sitä ennen sulla on nups. En nyt varmasti. En sata varmasti on sitä mieltä, että en varmasti kytkeydy mihinkään. Just näin. Pikkusen meni huti. No tuolta pikkusen. Kääntyy. Ei käänty. Näin, onneksi tää on sen verran matala class, että me päästään tonne alle. Noin. Nätisti sitten nyt. Mene ja lukittar, please. Ei, näin. Okei, mä luovutan. Traktor Trucks. Laitakohan mä uusia trukkeja? En. Kenfortti. Mikäköhän tää on? Pui. Thanks. Please. Be good. Oh, it's look pretty. Okay. Pretty black truck. Mikä muuten ei käänny pakittaessa. Ok, kääntäisikö nyt? Ok. Hei. Täällä on nyt ihan oma. Tää on kyllä buginen rekka, tää Kenfurt. Se lyö kaasut pohjaan. Ok. Carriage. Kiitos, myydään se. Kenfortti. Tulee sieltä. Tuossa. Sell. Thanks. Shop. Tracks. Mä olen jonkun perusrekka. Ihan vanilja. Menit on sitten hyviä, kun ne kääntyy hyvin. Mä haluun tän sinisenä. Backatchatseri ehdottomasti. Rimcolorit sinisenä. Sut me laitetaan valkoisena. Pui, tähän tästä suomirekka. Näin. Tämän kanssa ei pitäisi olla niin paljon ongelmia kuin näiden modihommien kanssa. It's so blue and sexy. Mutta nyt tulee varmaan vähän pitempi episodi, kun mulla on viimeinkin aikaa nauhoitellakin tällä viikonlopulle toinen video. Mutta vielä kolmasta tässä nauhoitella, mutta mun pitää tossa reppan tunnin päästä lähteä äitin luokse syömään. Ja siltä ehkä palaan vielä illaksi toimistolle. Kiva, voihan sen näinkin sunnuntaipäivän viettää töissä. Että tälleen. Näköjään se ei ollutkaan niin helppoa duunia tämä, kun mä luulin. Pitäis varmaan joku dokumenttisarja ruveta kuvaamaan tästä hommasta.
Oh, mä otin samanlaisena kuin fueli kärryntä. Oh, fuck's sake. No, pitää vaan erotella ne. Okei, okay, me ollaan nyt... Me nyt leikitään rahalla ja... Ja maksetaan. Ootapas hetkinen. Pistetäänpä sut tonne. Rope's grown... Vitoseen. Wizardy Class Lexico, ei. Siellä on leksikonitkin tossa, no. Noin, no. Holy shit, it's move. It's move, slowly put sureli. Oho, on tuo M tässä käytössä. Tai tuo M-kirja, mistä jos teille tulee tuo punainen ratti, niin painakaa vaan M-kirjantä, niin se lähtee pois. Hienoa, sinä olet menossa hakemaan taas piittilastia. Oh my god, tuo vesi on kallista, lystiä. Vesi on kallista. Mutta 100 000 viljaa, meidän pitää keksiä tälle paikka, missä me saadaan jauhoja tästä. Tih! Not funny, uskokaa tai älkää. Miksi mulle tuli tuolla Packerfieldissä, että sinne pitää muuta enemmän, kun sinne oli semmoista niinkö... Komposten, Kittenhaken, Futtenpicken, Lärkenvergen. Sillä on niinku mulle pienintäkään haju, kun nämä on saksankielisiä nämä. Komposteri. Tunchalplrikki. Schallistroken. Siis ihan oikeesti näitä nimiä. Slagen, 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 slagen. Hailo. Mulla on tunne, että tänne ei viedä tätä. Tunneko? Se oli ihan... Mihin flap... Oh my god, mihin mä osuin? Mihin minä osuin? Mihin se jumitti? Oikeesti. Mulla on tunne, että sinne ei vie viittiä. Se näyttää vähän, että sinne vie... Aha, mulla on näköjään tuo moodi taas päällä. Se on tunne, että sinne ei mene viittiä. Mulla on tunne, että se menee ihan jotain muuta. Voi mitä? Tää on kyllä nyt johonkin Miksi mulla on tunne, että tuolla alla on jotain jumissa jossain? Se on aina näin mukava välillä miettiä, että mitä... Oikeesti! Where the heck you hit? Me mennään vielä niin hiljaakin, että et sä voi oikeesti törmätä mihinkään. Mulla on tunne, että tuo... Viereinen paikka voisi olla ennemminkin... Nyt! Mikä on edessä? Nyt on kyllä ongelmallinen pätkä. Oh. Oikeesti. Tämä on järkyttävä. Mitä ei näy, mutta johonkin me osuttiin. Etupaino voisi olla hyvä apu kyllä tämän kanssa, vai mitä? Tää sen verran keulii silloin, kun tää on täydessä... Täydessä lastissa. Miksi mulla on tunne, että tuonne pitäisi enemmän viedä tätä... Wheatia. Okei. Okay. Jep. Mehelm fabric. Okei, okay. Katsotaan mitä tältä pitäisi tulla. Floor palette, feet empty, barley empty, rye empty. Oh yes, se on tässä vieressä. Me mentiin sentään oikeaan suuntaan. Ja sitten meidän pitää varmaan viedä näitä floor paletteja tonne. Ja sitten vielä... Makeeta, löydettiinkö me oikea paikka kerrankin? Okei. Okay. Mutta mikä on mikäkin? Voinko me ajaa tähän vaan ja tyhjentää tähän? Ok, unloadi. Olisiko viitti heti tossa? Ei. Noin. Okei. Okay. Oh yeah. Makeeta! Se tuottaa mulle viittiä. Oh my god.
Nää on väärässä ryhmässä nämä. Oh, me ratkaistiin, mihin, miten me saadaan jauhoa. Ihanaa. Sitten saa vielä hyvät rahat. Varsinkin, kun se leipoo leiväksi. Mutta pystytäänköhän me tällä viemään sitä vettä sitten sinne? Yhteen paikkaan. Sinne me mennään nyt viemään vettä ja siihen me lopetellaan tämän jakson. Mä muistutan teitä, tykkään napin painamisesta ja kommentoista. Tää on mulle aina kaikki tämmönen, nyt mulla on niin tiukasti aikaa, että mulla ei oo ihan oikeasti aikaa tutkia, miten mitäkin tapahtuu ennakkoon, joten kaikki tällainen on mulle niinku semmoista yes, mahtavia kokemuksia ihan liveenä. Se on etu tästä, että ne ovat kaikki mulle kokemuksia, liveä, tunnetta. Mitäs jos tää löytää aikaa Minecraftillekin? Sitten mä tänään sitten äitiltä menenkin senkin suoraan kotiin ja nappaisin läppäriltä Minecraftin auki ja pelailisin se vähän Wildcraftissa, valmistelisin sille jaksoa, sun muuta rakentelisin sillä läppärillä, mikä mulla on se Pink Beast, mitkä mua esimerkiksi Instagramissa seuraa, niin te näette, että ootte nähneet siellä se mun vaaleanpunaisen läppäri. Mä ostin sen käytettynä. Kyllä mä joku päivä haluaisin ostaa semmosen läppäri, millä mä pystyn pelaamaan tien päälläkin ja tekemään videoita. Ehkä joku päivä mä saan mun elämän sellaisen kunto, että mulla on varaa ostella kaikkia ihanaa ja kivaa ja sitten on ihana ruveta teillekin lahjoittamaan pelejä ja sun muita. Ehkä joku päivä. Mä teen teistäkin onnellisia kanssani. Kyllä. Minä haluan myös teille antaa. Mä haluaisin niin paljon antaa teillekin takaisin, mutta ongelma on sitten minulla... Do not have a money. Okay, mennäpäs tähän. Tuleeko tässä joku semmonen, että tyhjennetään tähän tai jotain? Jep. Oh. Kyllä. We can empty this here. Oh yeah. Onkohan tää muuten leivän tuotolle tarkoitettu paikka? Mutta hei, nyt on jaksossa ihan tarpeeksi pituutta. Mä nähdään seuraavan osan parissa. Mä toivon, että painatte tykkää nappia aivan mahtavasti. Siis pistätte sen tykkäysnapin laulamaan. Water floor palette, joo. Prot palette. Mikä on... Prot on varmaan se leipä saksaksi tai jotain. Okei, mitäs tänne? No mitäs tänne pitää tuoda? Mitä tähän? Tuleekohan tähän sitten ulostulo tähän? Kait vai? Meidän pitää oikeasti tuo viitin tuotto jotenkin automatisoida ja tänne tuo ja tuottaa leipää ja tehdä kaikkea. Tuntuu niin ihanalta keksiä itse jotakin tuollaista. Eli muistakaa painaa sitä tykkänappia, muistakaa jakaa, muistakaa kommentoja. Kertokaa mulle, että riittääkö teille 3 jaksoa viikossa. Mä tiedän, että joillekin ei riitä ja osalle riittää. Ja rehellisesti syy siihen, että on, että mulla ei ole yksinkertaisesti aikaa enempää tehdä teille. Te voitte suuttua siitä, mä en pysty muuttumaan ajaksi. Siinä se ongelma on. Mä en voi muuttua miksikään ajaksi, mulla ei ole vielä, ei ole tullut vielä keksittyä aikakonetta. Mutta mä muistutan siis, painakaa tykkään nappia, kommentoikaa 3 jaksoa viikkoon, jakakaa jaksoja. Ehkä mä löydän lisää aikaa tehdä lisää jaksoja. Mutta nelikiittäjä kuittaja sanoo kaikille aivan mahtavaa alkavaa kevättä. Aha. Ne on ohin kokonaan, että näissä kohdia nykyään nämä aijat. Siis toivotaan aivan mahtavaa alkavaa kevättä. Onko se alkava kevät vai keskitalvi? Miten se nyt ottaakaan, mutta kevät tästä tulee. Eli se on nyt tän 4:ltä. Moikka moi!